Joo. Joo. Ei, niin sihteeri saa vähän, nyt tuli satilut. Tämä on vähän väärin kirjoitettu. Olisi pitänyt olla vahtimassa. No, mutta ei se mitään. Joo. Korjataan tätä paperia sitten vähän myöhemmin, mutta mä kerron mitä tässä oli ja nämä tulokset. Eli laukauspelottomuus, kyllähän se laukaus varmaan on. Eihän siinä mitään ollut. Että ihan hyvin otti ja ihmettelin vaan, että mitä täällä tapahtuu. Luoksepäästävyydessä, niin se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Se antaa koskea itseensä joka paikassa. Ja kovuus, eli tuo, miten se muistaa noita ikäviä asioita. Tuo kilkka on ikävää, ratti on ikävää, tynnyrikin on vähän ikävää. Kyllä se vähän muistaa, ettei se ihan mielellään halua siihen tulla heti, mutta kyllä se sitten kuitenkin käy katsomassa ne, että pystyy ohi menee siitä ilman mitään isompia kommeverkkejä. Eli +1 hieman pehmeä. Temperamentti, se on sitä huomiokyky, reaktienti, nopeutta, suuntaa ja aikaa. Ja kyllähän sillä semmoinen viive on, kun jotain tapahtuu. Kyllä se tietää, että tapahtuu, mutta ei sen tarvitse niinku reagoida omasta mielestään siihen. Nyt voi kääntää jopa selänkin sitten, tiedä sitten mitä sillä haluaa kertoa. Mutta kohtuullisen vilkas katsotaan kuitenkin joka tapauksessa tässä. Hermot, niin se ei ole mitään vikaa, hieman rauhaton. Et ihan tasapainoksi ei nyt saada sitä tänään. Ja taisteluhalu, mikä leukoja lihastia käyttää, taistelee jostakin johonkin ja voittaakseen pelkonsa. Niitä asioita katsotaan siinä. Niin kyllä me katsottiin, että siinä kelkalla, niin kauan se kelka liikkui, niin kauan siinä on pientä taisteluhalua olemassa. Mutta pienen se sitten jää, kun ei me oikeastaan muualla sitä kauheasti nähdä. Ja kun se loppuu heti, kun liike loppuu. Niin. Puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa, niin no, pienen verran katsotaan, että mukana juonessa. Kyllä se on varmaan sitä mieltä, että sä hoidat niin hommat tässä suhteessa. Tierhävyys tuossa seinällä, miten itsensä puolustaa ja miten sitä koirasta tulee aggressiivinen. Ei siitä tule aggressiivista siellä, ei millään. Se on pieni, ilman jäljellä jäävä hyökkäyssota. Ja sitten kun mä sille sanonkin jotain, niin se on heti häntä heiluu hirveästi. Johanna se olikin kaveri. Pitkä pinna. Joo. Toimintakyky. Kielkka ja pimeähuoneen erikoiskokeet. No, tietysti Kielkalla vähän toivoisi, että se haluaisi mennä tutkimaan sitä, mutta ei nyt katsonut sitä tarpeelliseksi tänään. Ja pimeässä se sitten ihan jokseenkin hyvin siellä liikkuukin, ettei siellä ollutkaan siellä sitten mitään ongelmia. Että tuohon pieneen saatiin nyt se osumaan sitten toi toimintakyky, mutta se täytyy muistaa sitä aina, että tosiaan, että pienikin on toimintakykyä, vaikka se nyt on miinusmerkki, niin sillä ei ole mitään merkitystä, mutta se sattuu olemaan tässä kaavakkeessa näin. Nyt mä en tiedä paljon tuli miinuksia, mutta plussat mä tiedän. 95 jäi kotiin vietäväksi, että sehän on läpässyt tämän testin ihan hyvin. Mä pyydän meidän sihteerin laittaa nuo miinukset tuohon näkyviin, ja että ne näkyy vaan tuolla tommosia ympyröinä, mutta se ei ole tänne tuonut niitä, niin minä tuun kohta takaisin. Odottakaa ihan hetki. Selvä, kiitos. Kiva kotikulma.